Yötä, aamua, päivää, YouTube. Siinä on Nintendo Entertainment System. Tosin tää on miniversio. 30 peliä sisältyy. Nyt se on vihdoin mulla. Tää oli, olisiko nyt suunnilleen vuosi sitten, ehkä vuosi puolitoista, puoli vuotta en muista. Mut joku aika sitten tää oli hirveän suosittu, kun tää tuli ensimmäistä kertaa. Nyt Nintendo on julkaissut tämmösen uuden, pienemmän patchin näitä markkinoille ja minähän sit nappasin yhden niistä. Eli tässä on tosiaan 30 peliä. Ja tähän ei mene mitään noita Nintendo-kasetteja, ikävä kyllä. Tää on hyvin pieni, täältä takalta näkyy, tai itse asiassa tosta sivusta, laitan sen oikein päin, niin näkyy miten pieni se todellisuudessa on. Ja tossa on ilmeisesti aikuisen ihmisen käsi ja ei se hirveän iso sit tosiaan oo. Ainoastaan noi painikkeet toimii ja sitten noi ohjaimien noi liitännät, niin ne on toiminnassa. Katsotaan mitä pelejä tässä on. Tässä nyt on listattu muutama, siis tässä on 30 peliä, mutta tässä on nyt jonkun verran näistä kaikista parhaimpia ilmeisesti. Mario Brosia löytyy siitä, se Super Mario Brosia, sitten löytyy Punch Out, missä mä en ollut edes varma, ja se olisi ollut paketissa koko ajan. Mutta aivan mahtavaa, tämä on se Nessin nyrkkeilypeli. Castlevania, yksi mun parhaimpia pelejä, mitä mä tykkäsin pelaa lapsena, kuten myös Metroidi. Ja Zelda 1, The Legend of Zelda. Sitten täällä on myöskin Pac-Mania ja Donkey Kongia. Tuommoisia. Täällä on ilmeisesti myöskin Mega Man 2. Mutta periaatteessa sillä nyt ei ole niin väliä, että mitä pelejä tässä on. Koska me tehdään unboxingkin. Tässä nyt pitäisi olla eniten kiinnostunut siitä, mitä tämä paketti sisältää. Katsotaan nyt reunoilta, nyt siinä on jotain varoituksia. Mutta yksi juttu, mikä tässä on hassu, niin tämä toimii. Tässä on mielestäni USB-mini-liitin, mistä saa virran. Mutta tässä ei tule laturia itsessään tai sitä akkua tai mikä se nyt on, virtalähde. Virtalähdettä ei tule mukana, vaan ainoastaan kaapeli. Eli sitten pitää olla joku semmoinen olemassa jo, kun tällaisen hankki. Esimerkiksi tässä nyt on semmoinen, mikä tähän soveltuu. Tämä vaatii, oliko se nyt 1 amperi ja 5 wattia vai volttia vai anyways, mutta kuitenkin 5V ja 1A. Se on niinku se, millä tää lähtee sitten toimimaan. Joo, no pistetään auki tässä sen ihmeellisempää, missä reunoilla tuolla lukee jotain. This set includes, ja sitten tuossa sanotaan siitä, että power supply cableia, mutta itse sitä power supplyta, eli virtalähdettä ei toimiteta mukana. Olisiko tuossa ollut jopa suomen kieltä, jossa ei on pakkauksen sisältö. Nintendo Classic Mini, Nintendo Entertainment System, pelikonsoli CLV-001. Ja sitten tässä on Nintendo Classic Mini, Nintendo Entertainment System, peliohjain on myös mukana. Ja huippunopea HDMI-kaapeli, se lukee niin. Huippunopea HDMI-kaapeli ja sitten USB-virtalähdekaapeli mukana. Mutta se on tosiaan hassu, että näistä sitä virtalähdettä tähän ottanut. Mutta HDMI-kaapeli täällä on. Niitä nyt varmaan kuitenkin aika monella olisi ollutkin, että siitäkin olisi voinut ehkä pari euroa säästää. Mä itse maksoin tästä jotain. Mitähän mä olisin maksanut? Varmaan jotain 70 mahdollisesti, ehkä jopa. Eli tää ei ole mikään sponsorituote, tää on ihan siis rahalla ostettu. Siinä on ohjekirja, ai että. Tää muistuttaa, eikö se ollut joku tän näköinen silloinkin silloin 80-luvulla, kun Nessi tuli. No. Sitten tänne on paketut. Tässä on ilmeisesti ohjain. Kyllä, joo. Ai. Katsotaan sitä kohta. Ja täältä sitten tulee itse laite. Tää on aika pieni tosiaan on, joo. Otetaan se nyt täältä käärästäkin jo pois. Näin pieni se on. Tässä ei tää luukku tosiaan aukee. Mutta siinä on pieni poveripainike ja resettipainike sitten, että sekin tekee ihan oikeasti jotain. Takana on HDMI-liitin ja sitten on toi mini-USB. Eikö toi ollut mini-USB? Eihän toi mikään mikro. Eikö se ole mini-USB? On se mini-USB. Joo. Ja sen
kummosempaa tässä ei sitten oikeastaan ole. Tähän ei tule mitään VLANia, mielestäni ainakaan. Eli ne mitä täällä on, niin on, ja niitä ei päivitellä, ellei täältä sitten jotain salaista reittiä pitkin, esimerkiksi USB-tä pitkin pääset niin johonkin jotenkin tätä päivittelemään. Joo. Ja sitten täällä on ilmeisesti vaan se USB ja toi HDMI-kaapi. Avataan sitä vähän tällainen. Joo. Eli tossa on toi HDMI ja tässä on sitten toi mini USB, mikä sitten liitetään esimerkiksi tämmöiseen laitteeseen, mikä on laturiksi, mutta se toimii niin kuin tietenkin myös tämmöisessä käytössä. Joo, ei sen ihmeempää. Mutta katsotaan nyt tää ohjain. Ai että. Tuntuu ihan täysin oikealta alkuperäiseltä ohjaimelta. Ja koska mä tiesin sen, että tässä tulee vaan yksi ohjain mukana, niin minähän otin ja tilasin sitten joltain ruotsalaiselta valmistajalta tällaisen feikkiohjaimen, mutta kuitenkin tähän yhteensopivan. Kyllä erot huomaa esimerkiksi siitä, että tää on vaaleampi reuna. Kolisee huomattavasti enemmän ja on paljon kevyempi, niin kuin yleensä tällaiset 3RD-ohjaimet on. Tänne voisi jotain painoa laittaa, että siinä tulisi vähän enemmän sitä tuntoa. Mutta kyllä tämä on se. Mä olisin ostanut Nintendon alkuperäisen, tähän myydään ihan erikseen aito tällainen ohjain. Mutta niitä ei ollut silloin saatavilla, kun mä tilasin ton konsolin, niin otin sitten tällaisen näin, että jos vaikka käyttöä tulisikin. En nyt tiedä, mutta jos joku haluaa tulla pelailemaan, niin nyt on sitten ohjaan sillekin. Ja meinaan ostaa kyllä sen alkuperäisen ohjaimen kanssa, koska näiden laatu on niin, siis se on niin selkeä laatuero. Aito on aito. Mitäs täällä mainitaan täällä takana? Jaha, Frankfurt, Germany, Nintendo Controller, CLV002. Joo. Ja täällä ei ole sit mitään mainintoja tässä feikissä. Mutta tää oli joku ruotsalainen. Mä en muista enää, ikävä kyllä. Mä en muista, mikä tää on. Mä voisin laittaa teksti, jos mä nyt jaksan, niin tähän johonkin video tai tuohon alle. Mutta tää maksoi jotain 10. Tämä näin. Ja se alkuperäinen olisi maksanut, olisiko se nyt ollut 20 euroa. Mutta kyllä mä sen meinaan hankkiin vielä. Joo, tässä on nyt Nintendo Mini. Siinä se on. Tai Nintendo Classic Mini, niinhän se on. Täytyy muistaa, että se on Nintendo Classic Mini. Katsotaan tätä ohjekirjaa, mitä kaikkea kivaa täältä löytyy. Onko täällä suomen kieltä? Sitä ei ainakaan tuossa edessä näytä olevan. Joo. Ihan perussettiä, ei tässä mitään tämän kummosempaa näköjään oo. Sit kuitenkaan kaikilla mahdollisilla kielillä, no siinähän se suomi on, niin löytyy nää. Miten tää toimii? Koska ei tässä nyt hirveesti vaihtoehtoja ole, niin. Noin, selvä se. Seuraavaksi pitää vaan laittaa tää tuohon telkkariin kiinni ja katsoa, mitä sieltä ilmestyy. Eli hetkeksi aikaa paussille. No niin, nyt on sitten totuuden hetki käsillä. Mutta ennen sitä mun täytyy sanoa, että nämä kaapelit, jotka tuli tän mukana, niin on melko lyhyet. Olisiko tää edes 1,5 metriä tää ehkä tää on just sen 1,5 metriä, mikä tän alkuperäisen ohjaimen kaapelipituus on. Mut sit tässä ruotsalaisessa versiossa, mä nyt sanon sitä ruotsalaisessa, kun mulla on semmonen muistikuva, että se Ruotsista olisi tullut, niin kaapeli on ainakin sen metrin, ellei 1,5, ellei jopa 2. Mut pitkä on kaapeli
tässä. Mutta mä haluan pelata tietenkin täällä alkuperäisellä, niin mun on pitänyt tehdä pieni setuppi tähän, että missä mä ylipäätänsä istun. Mä istun aika tässä televisio edessä. Mut joo, laitetaan tää nyt sitten, laitetaan tää päälle sit vaan, eikä siinä muuta. Noin, saatiin ainakin virrat palamaan. Televisio ei näytä tajuvan, että siellä on uusi laite, niin mennään se hakemaan. Olisikohan se sit tuo? Kyllä, nyt me olemme. Tää tulee musiikkiakin. Ai että. Ai että. Siellä nyt ollaan systeemissä. Mennään optionseihin. Täällä on tällaisia vaihtoehtoja. Demo, mitäköhän se tarkoittaa? Demo. Se ei sitä kerro. Näyttö, eli display. Ja täällä on CRT. Pixel Perfect 4.3. Mitäköhän se tarkoittaa? En tiedä. Otetaan toi 4.3. Manuaaleja. Jaha. Okei. Okay. Tää on haluttu nyt niin tärkeäksi tää nää legal notisit on jostain syystä niin tärkeä, että pitänyt tänne tuoda. Mut joo, nyt on pelejä. Mennään pelivalikoimiin sitten. 30 peliä löytyy. Ja niin kuin näkyy, niin näitä tosiaan on. Siellä on Castlevania. Ai että. Castlevania. Pupple Popple. Tää on peli, jota me pelattiin silloin kersana mun kaveri Villen kanssa, siis me pelattiin tätä yötä päivää, mutta taidettiin lopulta päästä tää läpi. Sitä pelattiin tosi pitkään. Ja siinä löytyy Zelda ja kaksi kappaletta, Zelda 1 ja 2. Sitten on Mariot. Mikä on Super C? Tätä mä en muista, mutta kyllä mä varmastikin on pelannut. Punch-Out ja että Ninja Gaideni, Metroidi, Mega Mania. Mikä oli Gradius? Mitäkö mä muistan senkin, mutta sehän voi olla, että Suomessa nää on esimerkiksi julkaistu osa näistä peleistä ihan täysin eri nimellä. Ai että, onks tää se mopopeli? Se, missä pystyt tekemään omia noita ratoja ja kaikkea. Ai että, jos onkin. Mikäs toi on? Double Dragon 2. Donkey Kong kieli sieltä löytyy. Castlevania 2. Siinä ne nyt oli. Ihan hurjat määrät kyllä. Suspend Points. Onks nää niinku seivejä? Okei. Mennään kokeilemaan hei sitä prätkäpeliä. Mopopeliä, miskä sen nyt haluu sanoa. Design. Tän täytyy olla se. Start. Tämähän on se. Eiks tää oo se? Mä en muista enää ollenkaan, mitä se piti tehdä. Ai niin, näet okei, okei. Okay. Sitten tehtiin jotain. Itse nyt ei vielä muista ollenkaan. Joo, okei. Okay. Tää oli huippu siinä justiin, kun tässä pystyi niinku tekemään niitä omia ratoja. Ja se oli kiva kavereitten kanssa pelata. Tätä peliä on kyllä oikeesti hakattu kans niin paljon. Ai että. Okei, mites me päästään menuun? Pitäis vaan painaa resettiä vai? Et tässä ei oo mitään lisäjuttuja tehty.
Ei oo. Okei. Okay. Resetti ja sit vaan. Ja nyt on se ei näy ihan tonne, mut tuolla niin mä yritän kääntää. Niin näkyy tommonen. Niin ilmeisesti joo, tän pystyy nyt seivata sit jos haluaa, mut mun ei oo tarve. No seivataan. Joo, se on siellä nyt. Niin mä voin jatkaa siitä, mihin mulla äsken peli jäi, mä voin jatkaa siitä sit, jos mä haluan. Ihan mieletön juttu. Ihan mieletön juttu. Mitäs muuta kokeillaan? Jotain, mitä en muista niin hyvin. Ja kun menee sinne pantsiin, siihen nyrkkeilypeliin, missä se menee? No siinähän se oli. No niin. Ai. Aina pitää muistaa painaa tuota starttia, kun nykyään painellaan vaan näitä. Okei, joo. Ai että. Mitä mun pitää tehdä? Apua. Ajaa, nyt vasta. Niin tässä on joku, pystytäänkö tekemään niitä komboja jotenkin. No se hauskaa, kun tässä pitää niinku muistaa, miten näitä pelejä pelataan. Näitä on niin paljon pelannut, mutta on hassusti unohtanut ne. Mut kyllä se sieltä alkaa tulee. Oho. Joo, tälleen tuli toi kompo. Erätauko. Eikö mikä tää on? No niin. Start. Joo. Näissäkin oli semmonen selkeä juttu, miten näitä pääsi. Miten nää niinku pysty voittamaan heti. Mutta en mä niitä enää muista. Oho. No. Miksi tässä painolla on vielä jotain? Harmi, kun sitä Freslinki-peliä ei löydy tästä näin. Se oli kans yks huippu. Sitä ei enää sit ilmeisesti oo. Ja sit tästä taas tehdään resetti. Ja nyt tuli tommonen mahdollisuus, että mä voin tallentaa ton. Mihin se aikaisempi hävinne? Jaa! Se pitää niinku joo, se pitää sit vielä. Se pitää seivata siis toi, ettei se. Joo, se on. Okay. Niin täällä ei ollut sitä. Wrestlingi peliä. Sitä ei tässä ollut sit vai.
huippujuttu kyllä joo. Metroidi löytyy. Selektillä pystyy jotenkin... What? Mitä? Aha, joo. Tää pystyy valita miten tää on niinku menny. Joo joo, siis tota pystyy valita ton missä järjestyksessä nää haluu nää pelit tähän näkyville. Eli tässä on tota noin julkaisija ja sitten on pelin nimeni ja onko se kaksin peliä ja mitä on viimeksi pelannut ja mitä on pelannut ilmeisesti eniten. Okei, mennään tuohon. Ajaa tuolla Relaisa-keittikin vielä, eli tota, koska se on julkaistu. Niin tässä järjestyksessä nämä on julkaistu aikoinaan markkinoille nämä pelit. Siis tulis Castlevania 2 ennen Zelda 2. Ilmeisesti teinillä kyllä paljon varmaan väliä on. Ice Climber. Mikäs tää tämmönen on? Jaa, tää on tää peli! Voi että, tää taisi olla jotain mun ihan ekoja pelejä, mitä mulla olikaan. Olisiko tää joku toimitettu niinku sen? Tosi hyvä! Ihan viimeisen päälle huippupeli. Jee, sain sen mokelin. Kai siinä oli joku pointti. Tää on niinku ihan huippupeli. Sitä pystyis varmaan muuten koodaamaan hyvin pitkälle samanlaisen kloonin. Mitä ei hirveen vaativaa on. No. Näitä ei voi lyödä joo. Bonus take, jumaliste. Okei. Tää jotenkin vaikuttaa, että tää peli olisi saattanut ehkä jopa olla niinku muille kehittäjille sellainen demo. Tää jotenkin vaikuttaa niin sellaiselta. Ja sit näitä tulee ihan näitä... Ei kun niin on tää nyt toinen leveli jo, koska se oli bonus take, sen mä pääsin. Joo, okei. Semmonen. Tämmönen mulla nyt siis on. Mä en nyt näitä enempää tässä pelaile. Jossain vaiheessa voidaan tehdä sit lisää tota noita... Tehdään lisää näitä pelivideoita. Mutta... Joo, ei kai tässä sen ihmeempää. Haluatteko te nähdä jotain muita mahdollisia pelejä? Laittakaa alas kommenttia. Haluatteko te nähdä, miten mä pelaan näitä niinku... Ihan oikeesti, että tota... Niin, kattellaan. Ja hei, tonne tulee muuten tota... Ilmoitus myös näihin pelien... Noihin kuvakkeihin, tai tänne tulee sellainen kuvake, että... Sehän pystyis tota noin jatkaa peliä. Aika hyvä. Kun näkyy, että siellä on tommo... Okei. Ilmeisesti, että se on niinku viimeksi pelattu, tai se on viimeksi päällä. Joo. Tämmönen. Kiitos kun katsoitte. Heippa hei!